Tule vaan. Vetäkää taaksepäin. Melkein tunnin juttu, niiskää tunnin. Kelle se on? Ai se on Ruuna. Lainaisko? Lainaisko? Hyvät leirinnän ystävät, leirintämatkailu on voimakkaasti kausiluontoista. Olemme kokoontuneet avaamaan tämän hyvän harrastuksemme uutta matkailukautta Suomen Matkailuliiton järjestämänä 53. kerran. Leirintä on suosituin kotimaan lomanviettomuoto. Puolet kaikista kotimaassa vietetyistä maksullisista lomavuorokausista tapahtuu leirinnän merkeissä. Yli 2 miljoonaa yöpymisvuorokautta vuodessa kertoo leirinnän suuresta suosiosta. Pyydän heti alkuun anteeksi meidän useitten yhteen sattumien summaa. Meidän apulaiskaupunginjohtaja oli lomamatkoilla kuin matkailutoimenjohtaja sekä puheenjohtajamme Skinnari myös ulkomaan matkoilla. Näin ollen olen tässä noin niin kuin VT-nä hoitamassa tätä tehtävää. Arvoisat Suomen Matkailuliiton leirintä- ja retkeilypäivien osanottajat. Lahden kaupunki on hyvin iloinen siitä, että olette valinneet Mukkulan matkailukeskuksen retkeilypäivien ja pitopaikaksi.
tuolta kesähotelilta. Rikeissä tai Vielä ketä siellä on. ravintolassa, mitä siellä on. Se kaupunkikiertoilun Lahden kauppatorin varrelta kello 14.15 näkyy sitten tuo kartanon rakennus, on 1700-luvun lopulta myöskin von Hausenien toimesta rakennettu. Ja viimeinen ehdolla sinulla isän puisto. Tässä nyt etuvasemmalla siinä on Squash tennishalli, kohdalla juuri vasemmalla. Se on Lahden kartano, niin sanottu Fellmanin kartano, jonka varsin Lahden historiassa tärkeä herrakapteeni, myöhemmin hovineuvos August Fellman, rakennutti itsellänsä vuonna 1897. Ja tämä August Fellman, hänelle oli todella tärkeää Lahdenkylän sekä fyysinen että henkinen hyvinvointi. Ja vasemmalla Lahden linja-asema. Varsin vilkas paikka. 31 kertaa päivässä Miettolahdesta pääsee bussilla. Paikka. Tämä on hieno paikka ja aivan keskellä kaupunkia, ei mitään liikenneongelmia. Nyt kun me menemme tästä eteenpäin, niin huomaatte tuolla edessä aivan kohta näkyvät junan raiteet. Ja onkin varmasti sitten tämä Lahden salvausselkä Suomen ainoa asema, jonne juna tulee kerran vuodessa. Eli se tulee salvausselän kisojen aikana suoraan Helsingistä tänne. Teetään sitten näillä meidän monilla laivoillamme 25 kilometriä suoraan. Tullaan Däyksen kanavalle, joka avattiin liikenteelle vuonna. Seudulla tuotettiin maltaita, humalaa, happua ja pellavaa. Pitkät perinteet ja kauppasuhteet oli Lahdenkylällä rannikon kaupunkeihin ja logisalaisilla, porvolaisilla kauppiailla puolestaan oli hyvinkin paljon tekemistä. No nyt näkyy sitten Lahden historiallinen museo Fellmanin kartanon tuossa vasemmalla jälleen. Vasemmalla tämä aitoa funktionalismia, aitoa funkista oleva Lahden linja-autoasema, joka valmistui silloisen Lahden kaupungineuvottelijan Könösen suunnittelemana talvisota vuonna 1939 tässä vasemmalla. Edessämme Paasikivi aukio ja aivan suoraan edessämme seisoo presidentti Paasikivi itse. Hänen monumenttinsa on lahtelaisen kuvateistajan Veikko Leppäsen työ. Nyt suoraan edessä Paasikivi-monumentti. Etuoikealla, aina kohta meidän edessämme Pylvästalo, tuo harvaan sellainen konserttitalo 1954. Heikki ja Harja Sirenin suunnittelema. Siellä meillä toimii Päijät-Hämeen konservatorio, jonka Lahti peri sodan jälkeen Viipurin musiikkiopistona Viipurilta. Ja nyt vasemmalla Jussi Mäntysen hirvi. Alkuperäinen hän jäi Viipuriin tuossa noin vasemmalla. Ja tämä on niin luontevan näköinen, että muutama vuosi sitten oikea hirvi naaras tuli kuhertelemaan sen kanssa tupakoon ja luuli sitä oikein.
henkilöt, jotka ovat näissä meidän kilpailuissamme pärjänneet. Ja sitten viimeisenä nämä isoimmat poikaset. Hyvät leirintä- ja retkeilypäivien osanottajat. Leirintä- ja retkeilypäivät ovat meidän kesän päätapahtuma. On mukava todeta, että meitä osanottajia on taaskin mukana näin runsaasti. Se vain on surullista huomata, että telttailijoiden määrä on yhä enenevässä määrin vähentynyt. Syynä taitaa olla Suomen oipukas kesä. Tällä kertaa meillä kaikilla on ollut hyvä ilma ja järjestelyt